No niin, hyvää päivää kaikille ja tervetuloa tähän demonstraatioon, jossa esittelen teille Mobien uuden tekoälykurssiavustajan. Minun nimeni on Jukka Sorvonen ja toimin Mobien neuvonantajana oppilaitosten käyttöönotoissa ja koulutan henkilöstöt tämän järjestelmän käyttöön. Katsotaan tätä tekoälykurssiavustajaa, joka on käyttöliittymältänsä tämän näköinen. Tämähän on tuttu kaikille teille, jotka mahdollisesti olette WordPressia käyttäneet, niin WordPressin sivustorakenne tulee tänne käyttöliittymän puolelle. Tänne on erityisesti nyt kehitetty sitten tekoälytyökaluja, joissa on kurssirakentaja, joka tässä nyt on näkymässä, kurssikuvittaja, jolla näitä kursseja voidaan kuvittaa. Sinne kurssille voidaan tehdä tehtäviä H5P:nä. Lähdemateriaalia voidaan ladata kurssiaihion tekemiseksi, PDF:iä, PowerPointteja, Wordeja ja jopa äänitiedostoja ja videoita. Keskustelua voidaan käydä täällä tekoälyn kanssa, voidaan ehkä sparrailla, että minkälaisia ehkä tehtäviä voisi tehdä lisää tai keskustelun aiheita, näytän sitä tuossa. Ja myös ihan oma kuvageneraattori niin, että voi tehdä kuvia vielä eriksensä, jos ei kurssikuvittajalla niitä saa suoraan sitä promptista hyvin tulemaan. Käydään niitäkin läpi, että miten sitä kannattaa promptata. Mutta tässä nyt tuun demonstroimaan sitten tämmöisen terveystiedon ykköskurssin tekemisen ja se lähtee täältä opetussuunnitelman perusteista ja täältä olen copypastanutkin nämä tiedot, kurssin tavoitteet ja keskeiset sisällöt tuohon Word-asiakirjaan niin, että tästä on helppo sitten viedä, ettei tule sitten täältä turhia merkkejä mukana. Ja mennään tähän kurssiavustajaan, lähdetään nyt tähän kurssin promptaamiseen. Tässä on 2 kenttää, jotka selkeästi vaikuttavat tähän. Täällä on annettukin vähän ohjetta sitten siihen, että miten tänne kannattaa tämä prompti tehdä. Nytten kun meillä on täällä lisäasetuksessa käytettävissä myös viimeisin tekoälymalli 4 Omni, niin käytetään sitä, joka kykenee tulkitsemaan hyvinkin laajoja prompteja ja on ollut erinomainen nyt tuotantotyökalu. Otan tuolta Word-asiakirjasta ihan kopipastaamalla tämän ensimmäisen promptiosan tähän mukaan. Tuon sen tähän kenttään, siirrän siitä tämän otsikon tonne. Otsikkohan tietysti voisi vähän kirjallisesti vähän niin kuin kirjavamminkin sinne kirjoittaa, mutta käytetään tätä terveysvoimavarana, poistan sieltä tuon T1 kohdan. Näin. Lukuja voi tässä määritellä liukukytkimellä 9, 10, 10 maksimi. Tokikin sitten lähdetään vaikka tekemään ihan isoa kurssia tässä ja katsotaan mihin tämä johtaa. Mutta haluan ohjata tätä promptia jo hieman tarkemmaksi ja olen valmiiksi pohtinut esimerkiksi sisällysluettelon ja otan tähän tämmöisen sisällysluettelomallin, jota toivoisin, että tämä prompti noudattaisi. Ja vielä näytän sen tässä, eli tällä lailla olen laittanut malli sisällysluetteloksi tuohon tuommoisen kehotteen. Otan ehkä tuossa kohtaa näitä pois, joita ajattelin demota tuossa myöhemmin. Ne eivät vielä kuulu tähän näin. Mutta sitten katsotaan, että miten se osaa ottaa nämä sinne mukaan. Jos ei, niin näytän, miten ne voidaan sinne sitten viedä eriksensä. Mutta tässä tämä perusprompti on. Sen jälkeen olen valinnut sen tosiaan tuon tekoälymallin ja sitten tämmöinen lämpötila liukukytkin kanssa, jolla voidaan vaikuttaa tähän tekstin satunnaisuuteen. En yleensä sitä paljoakaan säädä, mutta on hyvä ja hauska kokeillakin joskus erilaisia lämpötiloja. En tätä lähdemateriaalikohtaa vielä tässä kohtaa esittele, se ehkä myöhemmin. Luo kurssirunko ja nytten me lähetämme tämän tiedon kaiken kaikkiaan otsikon ja tämän kurssin yhteenvedotiedon tuonne rajapintaan ja pyydetään kurssirunkoa, eli sellaista sisällysluetteloa, jonka se tuottaisi meille sitten tähän malliksi. Tämän tekniikkahan on sellainen, että tällä kurssirakenteella tämä tehdään, jonka jälkeen kun me hyväksytään sitten se kokonaisuus, niin se siirtyy tänne oppimisympäristön kurssit
arkistoon tai media-arkistoon, jossa kurssia sitten edelleen voi rikastaa ja opettaja voi laittaa sinne myös lisää omia materiaalia, linkkejä ja kuvia. Ja nyt se on tuon kurssirungon tehnyt ja tänne mielestäni se nyt on riittävä tässä kohtaa. En lähde sitä ehkä nyt tätä enempää muokkaamaan. Tokikin, jos haluan, että täällä joku kappale pitää ehkä tuoda toiseen kohtaan, niin voin sen siirtää. Voin täällä kokeilla generoida jo joitakin otsikkoja valmiiksi niin, että voin tarkentaa tätä promptia. Tänne voi kirjoittaa ihan jokaiseen promptiin lisää tai muokata sitten kokonaista otsikkoa tai sitten myös lisätä otsikon, joten on mahdollista tässä kohtaa hyvinkin paljon rikastaa sitten tätä sisällysluetteloa. En tässä kohtaa nyt tee sille muutoksia. Annan sen tästä luoda leipätekstit ja näin se lähtee luomaan sitä leipätekstiä. Ja tämä kestää vähän riippuen tosissaan sitä laajuudesta, niin 15 minuutista 20 minuuttiin. Tässä kohtaa voi lähteä sitten vaikka kahville, jos muuta ei ole tällä hetkellä sitten niin kuin aihiona tehtävänä. Mutta tässä kohtaa me tutustumme näihin muihin toimintoihin ja itse tämä kuvageneraattori niin voisi olla ensimmäinen täältä ja avaan sen tuonne uuteen välilehteen. Tätä olemassa olevaa kurssirakentaja-välilehtiä ei pidä sulkea, että tämä prompti toimii siellä ja avataan tämä tänne uuteen välilehteen ja katsotaan, minkälainen tämä kuvageneraattori on. Nythän tässä on, kun olemme tulleet tänne alustalle, niin meidän ei tarvitse kirjautua mihinkään muihin kuvapalveluihin ja täällä voi hyvinkin sitten tehdä omia kuvia. Täällä on erilaisia tyylimalleja, joita voi täältä valita halutessaan kuvasuhdetta määrittää ja kuvan laadulla on kahta eri laatuvaihtoehtoa täällä ja tokikin kun tämä käyttää rajapintaa, niin siinä aina pieni muutama sentti menee sitä rahaakin, että maksuton ei tekoälyn käyttö ole silloin, kun sitä käytetään niin kuin laadukkaasti. No kehotteeseenhan tänne voi kirjoittaa oikeastaan mitä tahansa, niin kuin tänne on annettu malliksi, että henkilö katsoo tietokonetta, niin me voimme antaa sille kuvanluontikehotteen ihan tämmöisellä kehotteella ja katsotaan minkälainen siihen tulee. Kuitenkin kuvankin kehotteen promptaaminen on omalla lailla semmoinen taitolaji ja on tuohon ehkä ottanut muutamia semmoisia prompteja, jotka voisivat sitten vähän parantaa sitä kuvaa tai sitten voin paremmin visualisoida, että mitä minä haluan siltä kuvalta. No nyt tässä tämä yksinkertainen prompti teki tämän tyyppisen kuvan ja en ehkä ole siihen nyt tyytyväinen. Muutan ihan tämän terveystiedon kurssin näkökulmasta niin tämmöiseen promptiin, että terve suomalainen nuori ja lähetän kehotteen sellaisenaan ja haluan vielä jopa, että siellä olisi taustalla Kuopion Puijon torni. Tämä on yleensä hyvin haasteellinen näiden varsinaisten niin kuin paikkojen ymmärtäminen ei välttämättä tekoälylle onnistu, mutta tornin se sinne kyllä luultavasti tekee. No siinä se on ja kohtuullisen kiva rikastekuva johonkin kurssin reunaan. Katsotaan sitten myöhemmin sitä kurssikuvittajaa. Mutta tämä niin kuin on hyvä semmoinen työkalu, jolla voit luoda omia kursseja. Jos ehkä haluaa vähän vielä kuvia kokeilla vähän paremmin promptata, niin englannin kieli tietysti on vielä sellainen, otan tuosta yhden, jonka olen tuossa valinnut tänne malliksi, ja sillä voi saada sitten vielä lisää siihen kuvaan rikkautta ja väriä. Nämä kuvien luonnit tässä rajapinnassa kestää semmoisesta 10-20 sekuntiin. Dallea käytetään perusmoottorina, mitä sitten tässä myöhemminkin tulee sinne, niin en osaa sanoakaan, että mitä uusia moottoreita tähän sitten vielä kytketään. Ja tämän tyyppinen rannalla oleva juokseva kuva sieltä
löytyi. Finnish speech oli siellä näköjään sanana. No tämähän on ihan kiva ja mä voin sitten tallentaa tämän tänne vaikka media-arkistoon. Näikseen tässä tämä kuvageneraattorin ominaisuudet on käyty läpi ja me voimme sillä aikaa tuossa käydä katsomassa tuota kurssirakentajaa, että mitenkä se on siellä edistynyt tämän leipätekstien kanssa. Nyt ollaan 4 minuuttia käytetty aikaa ja täällä näitä tekstikokonaisuuksia nyt syntyy. Ja heti kun nämä on tänne valmistunut, niin näitä kaikkia pystyy sitten vielä editoimaan hyvin tarkasti itse jo tässä kohtaa ennen kuin ne viedään tuonne kurssirekisteriin. Katsotaan ihan tuonne loppuun, missä se on menossa. Taitaa ollakin aika lopussa, joten olemme menossa tuolla stressissä, jossa tätä tekstiä tänne syntyy. Vielä on tuo seksuaalisuus ja terveyskulttuuri ja terveyskäyttäytyminen vielä jäljellä. No, nyt kun me olemme tämän kuvageneraattorin tässä katsoneet, niin me voimme vielä tähän videolle lisätä yhden kohdan, eli käydään tuon itse asiassa tämän meidän botin kanssa, joka on tekoäly ChatGPT 404 ominaisuuksia käyttäen, niin täällä on valmiita promptiroolejakin, että mä voin muuttaa tämän vaikka opinto-ohjaajaksi, mahdollisesti historian opettaja, ehkä tuo voisi olla kielen opettaja, matikkatuutoriksi, Science Explainer, no Science on ihan hyvä, se voisi selittää meille jotakin maailman asioita. Ja kysytäänpä siltä tähän lyhyt semmoinen kysymys. Ajattelin, että minkälainen vaikutus on vaikka kalsiumilla ihmisen kehitykseen ja kysytään. Ja näikseen tällä lailla voi vähän niin kuin kokeillakin sitä, että mitä kaikkia asioita voisi mahdollisesti, jos ei tuo kurssin sisältörakenne ole niin kuin ihan kohillansa, niin voin tällä sitten niin kuin haastaa tätä chattia ja sitten vaikka toinen kehote sinne, että paljon pitäisi saada liikuntaa. Nämä on hyviä semmoisia lisärikasteita, joita voi sitten kurssille laittaa. Ja sieltä se tuo ihan kivasti maailman terveysjärjestö WHO:n tietoa ja THL:n tietoa. Ja ihan hyvää sellaista perusmateriaalia tuonne kurssille sitten sijoitettavaksi, jos niitä nyt ei sitten varsinaisesti tällä kurssirakentajan toiminnoissa tule. Kurkataan tänne. Täällä se on menossa tuossa kohta puoleen päättyy. Saadaan tämä ensimmäisen 5 minuutin lähetykseen sitten valmiiksi tuo runko. Tämä keskustelija auttaa hyvin. Myöhemminhän tämä botti, joka meillä on tähän kytketty, niin on myös mahdollista kytkeä sitten itse kurssiin. Ja demonstroin senkin tuossa seuraavassa osiossa sitten, että mitenkä sitten tätä kurssin tekoälybottia, joka sinne on sitten avustettu tai asennettu siihen kurssille, niin sitä voi sitten myöhemmin käyttää.